olisi oikein julmakin tarina, jos kehtaisi kertoa. Silloin ensimmäisenä kesänä, kun nämä pellot oli, kartano oli viljellyt niitä, niin osassa oli viljaa ja osassa oli heinää. Sitten oli ne laut oli jaettu, että kuka mihinkin latoon laittaa heiniä, vaikka ne oli toisen talon maalla, mutta kun ei ollut, niin ne vaihdettiin sillä tavalla. Ja kun mentiin viemään heinäkuormaa, niin sielläpä olikin miehet seipäihin kanssa vastassa, että tähän ei tuua. Ja sitten siinä Eskokin oli painimassa yhden ukon kanssa ojassa, niin että niitä hangon varsa katkesi ja toisen talon miehet hevosen aisossa kiinni, että pois täältä. Ja meillä oli ukin hakema, vanhan ukin, että tule tänne nyt, täällä on ihan mahdoton sota. Ja ukki tuli siihen, niin se heti rauhoittui se peli. Ja ne sanovat, että noin kuin kynnätte syksyllä sen tien ja sitten kylvätte heinä, niin saatte aijaa. Ja ukki lupasi, mutta ei niitä tarvinnut milloinkaan tehdä, ei ne enää sitten kysynytkään. Kyllä ne ihan hankojen kanssa tappelivat. Mutta sitten kun ukki sairasti syksyllä ja ne olivat täällä meillä puimassa nämä samat ihmiset, niin ne käivät pyytämässä sitä asiaa ukilta sitten anteeksi. Että he olivat väärässä siinä. Se oli kyllä mahdotonta huutoa ja Lintissä oli siellä, siellä yläkerrassa, siellä nurkassa oli leikki. Siellähän niillä oli oikein leikit. Siellä oli taulut seinällä ja kaikki. Se oli niin hieno paikka, että matot lattialla ja liinat pöydälle. Sinne kerättiin kaikki mahdolliset vanhat tavarat. No siellä oli muun muassa semmoinen pikkuinen hyllykkö. Ja mieltä, mistä oli keräytynyt semmoisia pikaria, missä oli niinku jotakin kuvia. Niin ne oli ne pikarit siellä hyllyssä. Ja siellä oli kaikenlaisia. Paulalla oli sitten semmoinen kahviastias, toki se siellä kahvia keitteli ja käytiin aina kahvilla sitten siellä, kun se tarjosi. Ei siinä kupissa ollut mitään, mutta juotiin kuitenkin.
muistan sen, kun tuota, siellä oli semmoinen, Paula sanoi, että tuota, nyt hän on tehnyt piirakoita, että nyt taas kahville lähdetään. Siellä oli sitten piirakoita, se oli vadelman lehtiin väliin laittanut mansikoita ja ne oli sitten piirakoita siellä syötiin. Paula oikeastaan yksille, siinä oli se, Paulalle ei ollut oikein leikkikaveria, se melkein yksin nämä leikki. Noita naapurin tyttöjä ei laskettu koskaan kyllä. No sitten Uhkin kuoli sitten 59. Sitten ei ollut tuota Myrskylässä vielä sitä ruumishuonetta, niin Uhki vietiin sinne pukuhuoneeseen sitten 8 viikoksi. Eikä pystytty sitten saunassa käymään silloin, kun se oli se ruumis siellä. No jollakin tavalla se kammotti. Ei sitä silloin lämmitetty saunaakaan sitten. Se oli jo edettiin saunakin kylpemättä, kun niin kauan kuin se ruumis oli siellä. Ei sitä voinut lämmittää. No senkin jälkeenkin se vähän niin kuin tuntui aina ouvolta mennä sinne, ennen kuin siihen tottui sitten, että ei siellä nyt enää ole ketään. Mie en pelännyt sitä, mutta jotenkin se on semmoinen kammottava. Mie nimittäin meidän isä oli kuollut ja se oli tuolla Lemillä aitassa. Niin tuota mie pelkäsin niin, että mie en uskaltanut mennä aina iltaisilla ulos. Mutta sitten mun setä sanoi, että lähdetäänpäs käymään siellä aitassa ja tuota, kosketa sitä isää. Mie kun kosketin sen päätä, niin sitten ei minun enää pelottanut. Enkä vielä tuota Ukkiakaan tuolla, ei minua pelottaa, mutta on se vähän semmoinen kammottava tunne. Ukki oli niin mahdottoman hyvä ihminen, että ei sitä tarvinnut koskaan pelätä. Eikä. No sitten hautajaisia laitettiin. Oli se kyllä aikamoista, kun ei ollut valoja, kun se öljylamppu. Se oli tuota, tuomio sunnuntaina ne hautajaiset. Se oli aika pimeätä aikaa. Siitä on nyt 60 vuotta.